tästä meidän 6. sukupuuttoaallosta, joka on siis hyvin pitkälti. Ilmastokummi-toiminnan suunnittelu tehdään Teamsin kautta ympäristökoulupolun Elena Lehtimäen johdolla. Tunnilla otetaan ensin aihe haltuun tietoiskulla kestävästä elämäntavasta. Teillä on käynnistetty tällainen kestävän elämäntavan kysely siellä. Alkulämmittely on menti.comissa ja itse työskentely flinga.fiissä. Pilottiin osallistui 2 9. luokkaa Valtarin koululta ja 2 4. luokkaa Haminan koululta Iistä. Tarkoitus toteuttaa tuonne Haminan koulun 4-luokkalaisille toiminnallinen ulko-oppitunti. Tehtävälappu sitten näyttää. Kun me ollaan koottu Flingaan ne 36 ideaa, niin mä numeroin ne lopuksi ja mä värikoodaan ne niin, että te tiedätte, että mikä ryhmä toteuttaa minkäkin lapun. Tehtävät kirjoitetaan nestekartonkipakkausten sisäpuolelle, reijitetään ja solmitaan niihin kiinnityslaput. Kysykää opettajalta, miten hän kierrättää. Miten ne voi vähentää omaa kulutusta? Mutta miten, voiko tuon kirjoittaa tekijä? Tehtäviä on 3-laisia. Etsimis- ja keksimistehtäviä sekä kepeitä haasteita. Tehtävälaput käydään piilottamassa ulos sovitulle alueelle ennen pelin alkua. Peliä pelataan ryhmissä ja nopan silmäluku on tehtävänumero. Joka tehtävän jälkeen palataan heittämään noppaa uudestaan ja silmäluvut lasketaan yhteen, jolloin saadaan seuraavan tehtävän. Jäljellä on loppuleikki ja 4-luokkalaiset haastetaan pelaamaan peliä 1-luokkalaisten kanssa myöhemmin keväällä. Tämä Iin kunnan koulujen ilmastokummi-pilotti on osa Opetushallituksen rahoittamaa Iin ja Hämeenkyrön yhteistä hanketta Kestävä koulu käytännössä. Pilotissa ovat mukana 2 9. luokkaa Valtarin koululta ja 2 4. luokkaa Haminan koululta.